Tervetuloa Vaurautta riviriviltä kurssin pariin. Mä oon Eliel ja mä oon otettu, että sä liityit mukaan. Annetaan tästä fanfaarit sulle siitä hyvästä. Näin. Mä käyn tässä tervetuloa osassa suhteellisen reippaaseen tahtiin läpi, kuka mä olen, kenelle tää Vaurautta riviriviltä paketti on, mitä sä saat tästä paketista ja miten sä saavutat tuloksia. Mä oon Eliel, hauska tutustua. Mä oon tehnyt mun uralla aika paljon konseptisuunnittelua, piirtänyt sarjakuvia, ollut valokuvaaja, graafikko, AD ja tietenkin tehnyt paljon markkinointikirjoittamista, esimerkiksi näitä sähköposteja. Mä oon työskennellyt ihan pienistä yrityksistä aina kansainvälisiin jätteihin. Ja oikeastaan se, mikä on ollut mulle palkitsevinta, on kun mä oon päässyt nostamaan jotain ihan nollasta menestykseen. Sillä ei ole merkitystä, että missä vaiheessa sä oot nyt sun matkalla. Tästä kurssista on varmasti sulle hyötyä, kamppailit sä sitten ensimmäisten kauppojen kanssa tai oot sä vakiinnuttanut sun aseman sun alalla. Esimerkkinä tästä mä haluaisin nostaa dipitassut. Sä oot saattanut joskus nähdä maikkarilla tätä lastensarjaa. Mulla on ollut etuoikeus päästä tekemään dipitassujen markkinointia. Todellisuudessa rahaa ei juurikaan ollut ja piti miettiä, että miten tämmöisen kansainvälisten TV-jättien sisäänostajien tekee vaikutuksen. No ei siinä ottanut muuko, että me tehtiin niin vakuuttavat markkinointimateriaalit kuin suinkin ja itse asiassa me saatiin palautetta, että kellään muulla kuin Disneyllä ei ole näin huikeita materiaalia. Hommahan paisoi sitten aika mukavasti ja suhteellisen nopeassa aikataulussa. Pian dipitassulla oli yli 50 miljoonaa katsojaa ympäri maailmaa ja etenkin Aasiassa se on vieläkin hyvin suosittu. Se, mikä tässä oli mielenkiintoista, niin näitä markkinointimateriaalia laadittiin siis ihan kirjaimellisesti usein lahtelaisen talon kellarissa. Kyse oli lopulta siitä, että sun pitää tuntea sun kohderyhmä ja sä saat itse asiassa siihen hyvän työkalun, jota mä itsekin käytän. Se tulee tuossa seuraavassa osassa. Mennäänpä sitten eteenpäin. Jokainen hyvä tarinahan alkaa siitä, että sankarilla on jonkinlainen vastoinkäyminen. Ja me voitaisiin nyt kelata vuoden 2019 loppuun. Mä työskentelin tuolloin Suomen suurimmassa mediatalossa, jota nyt en kuitenkaan nimeltä mainitse. Ja mä sain sieltä kenkää. Tunnelma oli vähän tällainen niin kuin tässä kuvassa, että mitäs tässä nyt keksis. Tähän väliin tulikin klassinen käänne. Rakkaus. Mä olin noihin samoihin aikoihin tavannut erään naisen, Jonnan, joka teki parisuhdeterapeutin hommia. Jonna oli perustamassa omaa firmaa ja kysyi, että voisis mä vähän jeesaa markkinoinnin kanssa. No jälleen kerran, meillä ei ollut juurikaan rahaa, mutta tämä homma piti jotenkin saada käyntiin. Me ehdittiin jo perustaa uusi firma ja sitten iski korona. Kaikki suunnitelmat piti laittaa kokonaan uusiksi. Me ei voitu pitää parisuhderetriittejä ja tämä lähiterapiakin kanssa oli vähän niin ja näin. Siinä ei ollut oikeastaan mitään muuta mahdollisuutta kuin siirtää kaikki digitaaliseksi. Mä en tuossa vaiheessa osannut edes tehdä verkkokauppaa, eikä meillä ollut fyrkkaa palkatakaan ketään siihen. No, ei se auttanut kuin opetella. Ja aika nopeasti pakon edessä se sitten edistyi, niin että parissa kuukaudessa me saatiin ensimmäiset tuotteet myyntiin. No entäs sitten se markkinointi? No me kirjoitettiin muutama lehdistötiedote, johon toimittajat itse asiassa vastasi. Jonna sai aika äkkiä sitten näkyvyyttä Iltalehdissä, Iltasanomissa ja Hesarissa. Eikä tämä maksanut meille pennin pyörylää. Nyt hän on tähän mennessä ollut yli 100 jutussa asiantuntijana. Ja kun me saatiin homma alkuun, niin ei meidän tarvinnut enää itse lähestyä mediaa, vaan medioista ruvettiin lähestyä meitä. Tämä on se voima, kun sä pystyt brändäämään itsesi asiantuntijana. Maksettu mainonta on myös aika kallista ja melko alusta asti me tehtiin toinen hyvä päätös. Me alettiin kerää sähköpostilistaa. Oikeastaan se oli ihan yksi parhaimmista päätöksistä, mitä pystyi tekemään. Sähköpostilistan kanssa me ei olla algoritmien armoilla, vaan siinä pystyy antaa omalle kohderyhmälle paljon syvempää asiantuntemusta ja kertoa henkilökohtaisempia tarinoita. Ja sähköpostilista auttaa siinä, että me saadaan myös suoraa tietoa meidän asiakkailta. Mitä he haluaa, mistä he unelmoi ja mikä on heidän kipukohtansa. Ja tässä vielä yksi nosto. Me oltiin tehty somea silloin, kun ehdittiin, eli aika harvakseltaan. Me myös mietittiin aika paljon sitä, että mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa ja mistä asiantuntija voi puhua. Se oli aika turhauttavaa, kun seuraajia kertyi melko hitaasti. No yksi ilta me sitten päätettiin, että tehdään TikTokin video, jossa annetaan vaan palaa ja nostetaan tabuja seinälle.
Siitähän tulikin sitten käytännössä yhdessä yössä todella hitti. Ja me saatiin ihan ensimmäisenä päivinä tuhansia seuraajia lisää sinne. Se, miksi mä nostin tämän esiin, on, että käyttäkää tekin teidän omaa äänensävyä. Jos te olette ihan kädenlämpöisiä ja yritätte miellyttää, niin se vaan hukkuu silloin massaan. Kaikessa viestinnässä, erityisesti sähköpostien kanssa, luottakaa teihin itseenne ja luokaa sitä omaa maailmaa, johon te kutsutte teidän lukijat. Parhaat jutut mun uralla on aina ollut niitä, kun se on vähän kuumottanut ja jopa vähän hävettänyt painaa sitä sen nappia. Lopulta ihmiset ostaa kuitenkin tunteella ja ihmiset haluaa samaistua johonkin. He ei halua teflonia. Käy kurkkimassa se rohkeampi tili TikTokista ja ota seurantaa. Jos sulla on kysymyksiä tästä kurssista tai sä tarvitset apua, esimerkiksi haluat, että mä kirjoitan sun puolesta sun sähköpostit tai haluat pitää markkinoinnin workshoppeja, jossa me yhdessä sitten mietitään sun viestintää ja markkinointia, niin laita mulle viestiä eliel@goodpower.fi. Mennäänpä sitten eteenpäin. Sä varmaankin mietit, että kenelle tämä kurssi on. Kurssi sopii aloittelijoille kuin pidemmällekin ehtineille. Se riittää, että sä haluat myydä tuotteita tai palveluita. Sun alalla ei ole merkitystä, vaan sillä, että sä haluat tehdä tuloksekasta sähköpostimarkkinointia. Joten sä oot aivan oikeassa paikassa. Tervetuloa. Ja mitä sä saat sitten tältä kurssilta? Sä saat valmiit sähköpostipohjat. Jos sulla on kiiret, niin nappaa sieltä ja muokkaa siitä vaan omas. Ja jos sulla on enemmän aikaa, niin käy vähän läpi niitä ajatuksia ja niitä koukkuja, että mitä siellä esitellään. Ala luomaan ihan omaa tone of voicea. Sä saat myös testatustrategiat. Mä oon kerännyt tähän sähköpostimalleja, joiden avulla on tehty satojen tuhansien eurojen myyntejä. Mä oon laittanut lukemattomia sähköposteja ja tehnyt myös virheitä, jotta sun ei tarvitse. Mä oon oppinut mikä toimii ja mikä ei. Tämä kurssi on sulle oikoreitti siihen, että sä saat sun sähköpostimarkkinoinnin rokkaamaan. Miten sä sit saavutat tuloksia? Ihan ensimmäisenä, oo säännöllinen. Se on kaikkein tärkein. Yleisin virhe, mitä mun asiakkaat tekee, on se, että he lähettää yhden postin tänään, sitten ei mitään ja muutaman viikon päästä saattaa tullakin 5 postia. Se on aika varma tapa siihen, että sähköpostilista alkaa sulaa. Ja niin kuin kaikessa markkinoinnissa, sun pitää kuitenkin pysyä ihmisten mielessä, jotta siitä on hyötyä. Ja lähetit sä sitten yhden sähköpostin viikossa, tai 3, tai jopa 5, niin aloita vasta sitten, kun sä olet varma, että sä pystyt sitoutumaan tähän ja pystyt pitämään rytmiä yllä. Ja tää on tärkeä. Anna mennä. Älä jää liikaa hiomaan, vaan aloita. Sä opit aika nopeasti, että mikä toimii sun viestinnässä ja mikä ei. Käytä myös rohkeasti sun omaa äänensävyä. Toivottavasti tämä kurssi antaa sulle paljon. Seuraavassa osiossa avautuu sitten ihan konkreettisia työkaluja siihen, että sä pääset kunnolla aloittamaan.